No, tämmöinen tauko niin kuin tässä jouluna on, tämä on normaali ja pitempi. Mekin pidettiin. Pidettiin se 8 päivää hallilta pois. Ja sitten eilen tultiin ja ruvettiin virkkaan joukkuetta kohti tätä peliä, että onhan se arvoitus varmaan valmentajille ja pelaajille ja kaikille. Mutta siitä puhuttiin, siitä haasteesta, mikä se on, ja mun mielestä me onnistuttiin siinä erittäin hyvin, että ottelu alku, ensimmäinen erähän oli äärimmäisen tasainen, ja mun nähdäkseen se ottelu ratkaisu tai se käänne tapahtui siinä toisen erään jälkimmäisellä kympillä. Siinä me saatiin semmoinen yksi, ei iso ero, mutta pieni ero vastustajaa. Pystyttiin häiritsemään heidän hyökkäykseen lähtöpeliä sen verran hyvin, että se paine jäi vielä, kun oli toinen erä, niin jäi sinne TPS:n päätyyn. Ja se ehkä antoi sitten, vaikka ei siinä numeraalista eroa siinä vielä tullutkaan, mutta se antoi meille semmoisen tiedon siitä, että tänään me kilpaillaan ihan tosissaan voitosta. Ja mun mielestä me viimeisessä erässä jatkettiin siitä ja ei luovutettu. Ei oltu paljon parempia, mutta oltiin kuitenkin ja ansaittiin kyllä voitto. Peli oli tiukka, mutta kyllä me mun mielestä pikkasen parempia oltiin. Kiitos. Kotijoukkueen Miika Elamo, tauolla varmaan harjoiteltu tiettyjä asioita, miltä ne nyt näyttivät tuolla kentällä käytännössä? No, tauolla harjoiteltiin niillä miehillä, mitä oli käytössä, hyvin vähän, vajaa 2 kenttää. Siitä tauosta saatiin kuitenkin muutama kaveri tuohon parsittua kasaan ja ihan hyvin tultiin otteluun ja oltiin valmiita sitten 5-3 maali. Sitten mistä paljon puhuttu, niin 100-0 aloitustappio sen jälkimainingissa jonkun pompun kautta ja sitten se kolmas ratkaiseva, että kiekko oli meillä ja pelattiin ihan turhaa alaspäin ja siitä maailmanluokan laukaus ja peli 3-1, että Lukko oli parempi, ansaitsi voittonsa ja meillä matka jatkuu, että nähtiin tänään yksi uusi Tepsin oma junneri kehissä, Otto Nieminen, erinomainen peli häneltä. Siiki, oma junneri, nostanut tasoa, mutta kyllähän tämä vielä miesten sarja, että se on hyvä kaikkien tiedostaa. Efertti hyvä, tulos huono. Onnittelut Lukolle. Kiitos, ja sitten aloitetaan sieltä varmaan eturivistä. No Risto, mikä oli maalivahtivalinnan peruste, miksi? No, jompi kumpihan sillä. Joo, kyllä päävastuu on kantanut, mutta Oskari pelasi tuossa ennen taukoa erinomaisia pelejä. Ja mun mielestä me kevättä kohti mennään, niin meidän idea on se, että meillä on 2 maalivahtia. No Miika, mitä mietteitä sulla on, kun miehistö, joka sulla on käsiteltävänä, on aina vähän erilainen joka peli? No, kyllä mun tehtävä ja mun valmennuksen tehtävä saada siitä materiaalista, mikä on, niin se paras irti. Mikä semmoinen selkeä ero oli tänään, niin Lukkohan ampui niin kuin kiekkoa kohti maalia ja me vietiin kulmaa. Joku ihmeellinen vimma siinä on, vaikkei ole liigapelejä hirveästi vyöllä, niin vielä halutaan siirtää. Kyllä kaikkien pitää, on sitten minkä ikäinen vaan, niin ottaa se vastuu. Jos on paikka itse ampuu, niin ampuu sitä kiekkoa, eikä siirrä kaverille. Siinä oli mun mielestä selkeä ero
Lukon kokeneeseen joukkueeseen, että kun on paikka, niin se kuti lähtee. Ja siitä yleensä tapahtuu hyviä asioita tässä lajissa ja myös tuo sitä semmoista itseluottamuksen tunnetta, kun erän jälkeen katsotaan, mitä on kohti maalia lähtenyt. Mutta tämä on tämmöistä välillä ja jos kaikki antaa kaiken, mitä löytyy niin kuin ropasta, niin siinä on vaikea valmentaja olla niin kuin vihanen. Että se on ihan asiatonta, jos näin toimii. No, yksi momentum oli siinä, kun Lusenius ja Pikkarainen pääsi kaksistaan ja olisi sen voinut tehdä 2-0 siinä enkaan edessä. Niin, ja siitä päädyttiin 3-5 ja peli tuli tasoihin. Mun mielestä on nyt momentum tässä pelissä. Nehän näitä pikkujuttuja. Ei hyödynnetty sitä läpiajoa. Mun mielestä oli läpiajo enemmän kuin 2-0. Mun mielestä.